Mä oon Nat Marin ja toimin pääkaupunkiseudun palveluohjaajana kiinteistöhuollossa. Se miten mä oon päätynyt kiinteistöhuoltoon, niin mä oon ollut itse pitkään putkimiehenä, toimin uudiskohteessa, saneerauskohteessa ja hyvä ystävästä se puhuttuu kiinteistöhuoltoon ja mietin hetken aikaa, miksi ei. Ja otin yhteyttä sitten muutamaan paikkaan ja koorinit tuntui semmoiselta, mikä tulee mun eettisyyteen ja omaan näkemykseen työnantajasta, niin tuli siinä kohtaa. Ja päädyin sitten koorille ja oon tykännyt tosi paljon täällä. Ajoa tulee paljon päivässä. Konttorilla hieman katselen keikkoja, tarkastelen, että kaikki huoltotiedot on tehty. Sitten käyn tekemään kiinteistökierroksia ja käyn kiinteistöpäälliköiden kanssa juttusilla. Tarkastan, että suojatusasiat on tehty. Ja liikenteessä tulee paljon liikuttua muutenkin sitten, että turvallisuus on ollut aina tässä ykkösenä. Ja ennakointi oikeastaan siihen turvallisuuteen, niin tarkastan ennen liikkeelle lähtöä auton ja että kaikki toimii. Ja varmistan myös itse seuraaville, että kanssakulkijat ja kävelijät sekä pyöräilijät niin saa liikkua turvallisesti. Vaikka tuntuu, että arjessa välillä on kiirettä, niin kuitenkin koitan muistaa aina sen, että lähden ajoissa ja turvallisesti lähden liikenteeseen ja en stressaa ja kiireettömästi koitan hoitaa asian ja sovitusti. Kun koorin autolla ajellaan, niin koetaan myös ajalla sitä sitten sen mukaan, että edustetaan kumminkin firmaa ja itsemme myös sitten asiakkaallekin.